Morosus Panda the Gamer täällä ja tässä videossa me pelataan modattuja pelejä ja tämmösiä niinku pelejä, mistä tai jotkut mitä on poistunut, esim. Lego Juniors ja niin. Lopussa on tutoriaali, että miten nää saa. Sitä pitää olla Androidi ja netistä pitää ladata yksi sovellus, että sen voi tehdä. Mennään suoraan asiaan, eli ekaa tähän mennään vaikka tähän Nulls Bravliin. Häh? What? Tää on niinku normi Bravli, mutta tää on vaan tämmönen juttu. Laitetaan vaikka tää. Jaksa mitään parempaa. Penättiitikö? Kuinka paljon mulla oikeasti on näitä timejä? Legendaarinen. Kultti. Jaksa näitä animaatioita. Mä tuun kyllä nopeuttaa nää animaatiot. Mitä? Onko edes mahdollista tulla tosta 100 kredittiä? Mähän saan nää tyypit etsiä. Nää on hauskoja merkkejä. Oh. Tää Hacked Bravli on aika OP. Sitten on vielä Hacked Clash of Clans. Mä otan meisiin. Tää on hyvä eeppinen. Olen varma. Mä voin vaan tehdä nyt. Eikä mulla tehopiste. 21 tonnia kolikkoa. Selly. Mä voin ostaa sellyn. Mitä ihmettä?
10 starruppia. Mega lipas. Mä tunnen sen boksien voiman mahtavaan. Ai että, tää tuntuu niin mahtavalta viimeinkin aukoa näitä bokseja. Menis jo. Passion läski. Joku El Primo siellä kärrillä. Tuleeko mulle täältä jotakin 10 kemiä? Kestää kyllä ikuisuus. Tää megalipas. Megaboksi. Venaittitikaa. Tää on siis vasta part 1. Huomenna tulee, tai tänään tulee part 2, missä me pelataan esim. Clash of Clansia. Upgrade all brawlers. Tuosta pitää painaa yritä uudelleen. Sitten mennään tänne pelliin, niin kaikki on 11 ja kaikilla on hyperladaukset, kelle pystyy. Tää on niinku aivan crazy. Okei. Nus GG. Unlockataankaan kaikki skinit. Näin. Meillä on kaikki skinit. Selly. Ihan täältä voi vaihtaa. Mieleinen selly. Ei. PSG-selly, ei. Tää on ihan hieno. Mortikselle. Tää jääkismortis. Onko paskaspaikkia? Ei vielä oo. Tää animaatiospaikki. Leon. Ai Leon. T-Rex Leon. Sama Chesterille tää skini. Hihi. Tähän crazy. Tämä on vaan ihan varsin tää kalpasas. Legendaarinen GLI. Joo. Nyt mennään gameplay tällä. Aha. Mitä? Okei. Vaihdetaan ne. Arppa on. Mennään tähän. Täällä on kaikkia tyyppejä. Siis nämä kaikki on jotakin, ketkä on ladannut tän nullibravli. Tää on hullu. This is awesome. Oh, Leon. Leon, äläpä yhtään uhittele. Sinä siellä. Detkun. Rämäpä. Joo, siis
Nää jäbät niinku leikkii. Pulinaparti. On tää hiili. Hyi. Kitti jäi. Sitten vaan uusiksi tää lege. Tää on ihan crazy tää peli. Mutta joo. Tää videos tässä nähdään ensi videossa. Se olisi siihen asti. Moro!